Huhtanen. Peltola. Otakainen lähde. Nelosketjun miehet karvaavat syvältä. Huhtanen nostaa keskialuetta kohti ja ottaa taklauksen vastaan. Kiekko yli laidan ja tästä pelikatko. 11 minuuttia Mikkelissä täynnä. Tässä hieman ottaa pikku ripaska askelia Aleksi Varttinen. Nuori puolustaja ei ole tämän illan ottelu, on siis liigauran toinen. 21 vuotta on Varttisella ikää ja sieltä tulee myöskin tämän ottelun ensimmäinen rangaistus. Tuosta takapaidat ovat hyvin kuitenkin miehittäneet oman puolustusalueen. Tukonen. Kova levitys kohteeseen. Aleksi Varttinen tulee, jättää kärjelle. Kärki hakee ohjuri maallinen tee. Ja sitten vedetään sinne maallinen teekin aika kovaa. Ja siellä saa Mikael Sahakin osumaa. Rajaniemi sen sijaan on siinä jään pinnassa. Peli saa kuitenkin jatkua ja tästä tulee pitkä kiekko. Rajaniemi vähän katselee sinne tuomariston suuntaankin, että kyllähän sieltä nyt tullaan. Kyllähän sieltä tullaan nyt melkoisella vauhdilla. Tässä tilanne. Ja loppujen lopuksi Mikael Saha on siellä sitten puolustuksen pihdeissä niin, että hän siitä ajautuu maalivahti Rajaniemin tonteille. Sami Rajaniemi pelaa kolmatta kautta Jukurit maalilla. Aate sisään, laukaus reilusti menee ohi. Asplund. Kulmasta liikkeelle. Sentteri joutuu kuitenkin siihen Seppälän pihteihin. Sieltä tulee kiinni pitämisestä rangaistus. Kun 9.37 on pelattu otteluun toista erää, joten Jukurit. Illan toiseen ylivoimaan. Jere Seppälä, 2 minuuttia kiinni pitäminen. Näin sen selventää siinä vielä rautalangasta vääntää myöskin Teemu Salminen Seppälälle. Joten Jukurit illan toiseen ylivoimaan. Avauserässä ei onnistunut. Tässä vielä tilanne Asplund Seppälä ja siitä vähän nappaa. Sänden vastaisilla otteillamme Seppälä kiinni. Lainalle Piitulainen vetää suoraan syötöstä samalla. Seppälä tulee jäälle ja kiekko tulee sopivasti puolustajalle. Seppälä yrittää pienestä kulmasta. Ja tämä nappaa Sami Rajaniemi. Siinä on melkein Jere Seppälällä kaikki tähdet ja lottonumerot koodillaan. Mutta ei aivan riittävän hyvin tuohon keskelle pääse. Piitulaisen kova laukaus ohi. Siitä kimmoke. Ja Seppälälle se osuu kyllä suhteellisen hyvin, mutta Rajaniemi peittää tuon etukulman. Matkonen. On sitten Jukureilla vaikeuksia oman lähdön kautta, mutta Seppälä lukee tilanteen väärin. Leskinen. Otakainen mukana. Leskinen ajaa itse maalille. Ja sieltä on tulossa seuraava. Seuraava Ässien rangaistus. Kiinni pitäminen. Leskinen ajaa itse väkisin. Ja siitä lähtee niin sitten Jere Seppälä toistamiseen tässä erässä. Seppälältä tuo virhe keskialueella tulee. Hän ajaa Leskisen kiinni, mutta ajaa niin, että siitä 2 minuutin kakko tulee. Vahvasti punnertaa Pieksämään mies Ville Leskinen, mutta 0-0 mennään edelleen. Jukurit 3. kertaa tänään ylivoimalle, kun 6 Seppälä. Kiekko keskialueelta, nyt tulee Kivenmäki. Appelgren on mukana, Kivenmäen oma ratkaisu, Rajaniemen torjunta, seuraava paikka, kiekko on maalissa. Otto Kivenmäki pelaa tilanteen loppuun asti ja iskee ässät 1-0 johtoon, kun 10.47 on pelattu ottelun 3. erää. Se kääntyy nopeasti ja Kivenmäki painaa tilanteen loppuun asti. Ja jos se todellakin Kivenmäelle vielä menee, niin se on Nuorukaisen liigauran ensimmäinen maali. Kauan sitä saatiin odottaa. 18-vuotias Nuorukainen päättää, että nyt otetaan käsijarru pois päältä. Ja siinä tulee Otto Kivenmäki. Ensimmäinen laukaus, sen Rajaniemi torjuu. Toinen tilanne, Kivenmäki on itse haaskalla. Ja se on todellakin Otto Kivenmäen liigauran ensimmäinen maali. Ja sitä voi vähän ujosti tuuletella. 1-0 Ässät vierasjohtoon. Appelgren tanssii tyylikkä. Pääsee hyökkäyssuuntaan Salmio. Lähtee haastamaan.
tuomari käsi nousee pystyy ja rangaistuslaukaus. Salmi on...